Tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden kästiväli-jakson pariin ja mun nimi on Teemu Liila. Ja täältä löytyy jälleen kerran heikki keskiväli. Tervetuloa kaikki mukaan. Tänään meillä on aiheena osinkojen pimeä varjopuoli. puoli. Ja nyt kävi itse asiassa niin, että mä hävisin pienimuotoisen vedon. Eka piti juosta alasti kortteli ympäri Hakaniemessä ja sitten puolustaa osinkoja. Eka oli helppo, nyt ollaan vaikeamman äärellä. Kyllä. Eli Heikki, sä oot niinku osinkojen leirissä. Mä oon täysin osinkoja vastaan. Osinkot on aivan perseestä. Mm. Ja Heikki, nyt sä voit aloittaa tämän koko homman sillä, että miksi osinkot on hyviä? Jos sä vaan ostat osaketta, etkä ikinä myy, niin ainoa tapahan saada jotain tuottoa sulle käyttöön, on saada firmalta osinkoa. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Mutta, Heikki, mm? tossahan ei ole mitään järkeä. No, anna pala. Silloin, kun se osinko jaetaan sulle, niin tämä yrityksen kurssihan dippaa aina saman verran kuin mitä oli tämä jaettu osinko. Eli toi teoria ei ole itse asiassa edes mahdollinen. Miten ja, mä voin käydä kaupassa sen niin kuin osakkeen kanssa? Mähän niinku riihikuivaa rahaa, että mä voin ostaa banaaneja tai auton. Mutta sä voit myydä sun osakkeet. Niin, no joo, mutta sitten mennään vähän niin tuolle spekulatiiviselle puolelle. Mutta joo, mä ymmärrän kyllä tokana. Mi miksi osakkeet, ei miksi osingot ei ole spekulatiivisia? Se on riihikuivaa absoluuttista rahaa. Ja sehän on, jos mietitään, että mihin yritys käyttää rahaa, ää, niin... Se on niin kuin, jos kaikki muut vaihtoehdot on huonoja, niin osingot on sitten se tapa palauttaa niin kuin omistajille kuuluva raha. Niin kuin sä sanoit, niin se, se kurssi tavallaan, senhän pitäisi dipata saman verran kuin osinkoa irtoaa, koska se raha vaan siirtyy taskusta toiseen. Mm. Mutta jos se firma ei keksi mitään parempaa tekemistä, niin totta kai mä haluan sitten omani omani takaisin. Kuulostaa heki tosi hyvältä. Eli sä oot sijoittanut firmaa, firmaa jo kaikeksi parempaa tekemistä. se Eli hetkinen, sä sijoitat siis tällaisiin hitaasti kuolevaan yrityksen, jolla ei ole enää niinku mitään käyttöä. Miksi sä sijoittaisit sellaiseen? Sijoita sellaiseen, joka ei jaa osinkoa. Mm. kirkas tulevaisuus. Mitä, niin kuin, Joo. Jos, jos mietitään, että Berkshire Hathaway, Mm -hmm. Mä isken nyt oikein, kun on no, ei, Kul... ei sulle Heikki. <laughs> Heikki on kunnon Berkshire-fani, mutta nimenomaan niin Heikki. Ja. Berkshire Hathaway ei ole maksanut osinkoja lainkaan, paitsi kerran, koska Warren buffet oli vessassa yhtiön kokouksen ajan. aikana. Mm, joo, vähän kuin Kyllä. Eli Berkshire Hathaway, siis eihän mistään muualta ole saanut sellaisia tuottoja, joissa ei sitten sijoittanut Berkshire osakkeeseen kymmeniä vuosia takaperiin, ja mm. miten tämä on ollut mahdollista? Ne luo omistaja-arvoa jokaiselle pennille, mitä sieltä taseesta löytyy, mm. sijoittamalla ne itse, koska he osaavat tämän paremmin kuin sitten se henkilö, jolle se osinko tulisi. Eli mm. he tekevät keskimääräistä parempaa tuottoa suhteessa sitten riskeihin. Mm. Ja heillä on kirkas tulevaisuus, he on menestyviä. Mm. Ja he eivät ole tällaisia kuolevia, kuolevia firmoja, niin kuin sä mainitsit, ketkä keksivät tekemistä. Niin. Joo. Jokasta berkshire kohde on sitten taas kolme yhtiöä, jotka tekee täysin päinvastoin, että ne niin kuin tuhoaa omistaja-arvoa. Niin valtavasti on yrityksiä, joiden nimenomaan sen sijaan, että ne koittaisi kissoja koirien kanssa etsiä jotain keskinkertaista niin kuin investoitavaa, mm. niin sijoittajat niin kuin pärjäisi paljon paremmin, kuin ne vaan heittäisi kaikki rahat pihalle, että sitten se raha voisi laittaa jonnekin fiksumpaan paikkaan. Ihan hirveän vaikea perustella, että et, et Warren Buffett olisi pitänyt maksaa enemmän osinkoja, <tosikos> mutta, tota, mutta, mutta sitten jos ottaa niin kuin, isomman kuvan ja lasketaan, niin kuin, katsotaan ihan tilastoja, että kuinka monta yhtiötä oikeasti tuottaa niin arvonnoususta kokonaisuus, kaikki isoimmat yhtiöt huomioiden äm, tai kaikki yhtiöt huomioiden, niin, niin tota, kyllä se on aika harva lukuinen joukko, jotka siihen pystyy. Toki niiden kannattaa syytää ne rahat sinne ja niin sijoittajienkin kannattaisi syytää ne rahat sinne, uh, mutta sitten sulla on se valtava häntä niitä yhtiöitä, jotka nimenomaan olisi niinku paremmassa jamassa, jos he kokisivat hieman niukkuutta rahan suhteen ja heidän pitäisi tosi tarkkaan valita, miten ne tekee, koska no. jos niillä on vapaat kädet ja liikaa rahaa, eli ne ei ole maksanut osinkoina sitä liikaa rahaa veke, niin sitten ne päätyy tekemään kaiken maailman typeryksiä ja, ja sitten sijoittajat kärsii Kyllä, tässä oli nyt ehkä meidän niinku pohjustus tuollainen, uh ja jatketaan kohta samaa battlea, mutta ennen kuin hypätään tuohon seuraavan, eli luoko osingot ollenkaan lisäarvoa, jatketaan tappelua siellä, niin sitä ennen täytyy kiittää meidän jakson yhteistyökumppani, joka mahdollistaa kästi, että tuotannon nimittäin auto Eurooppaa ja Heikki, kun sä sijoitat mm. niin pörssiin, niin Et tuntuisko se sut, miltä se tuntuisi, jos mä sanoisin, että nyt, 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 niin kuin Heikki on sellainen juttu, että sä saat sijoittaa vaan suomalaisia osakkeihin, unohdan unohda noi, että ei viitti tonne rapakon toiselle puolelle lähteä sijoittamaan. No oisaan siinä loppunut sijoittaminen ehkä vähän lyhyen, että tylsäksi olisi kenttä käynyt aika nopeasti. Mm, ei ole ehkä tarpeeksi maantieteellistä hajauttamista. Mitä sä, niin kuin, mitä sä vähän suomesta, vaihtoehtoja. Et, niin, vähän vaihtoehtoja. Niin, siis tämä ihan sama juttu. Mm. Kun puhutaan nyt niin kuin autokaupoista, niin ethän sä haluus siis... Eikö se vähän niin kuin boomereiden hommaa niin kuin pelkästään katsoa sitä Suomen kenttää? Kyllä se vähän on. Kyllä, se, on Kyllä vähän. se vähän on tylsää, pikkasen jopa boomereiden hommaa. Joten just tämän takia mä suosittelisin teitä tsekkaamaan autoeurooppa.com, joka tarjoaa kaikki tuontiautot ihan ympäri Eurooppaa. Kaikki parhaat mallit just sun käyttöön. Suomen laajin valikoima ja loppuu vielä Heikki, ennen kuin hypätään itse jakson pari takaisin, niin kysymys. Tiedätkö, mikä on auto Euroopan tehokkain auto? Missä mielessä tehokkain? Hevosvoimilla. Hevosvoimiin, hevosvoimiin. Hevosvoimii. Sanotaan, että kyllä sellainen 550 heppaa olisi varmaan aikamoinen tykki. Ei riitä, ei riitä. Sen voi käydä sorttaamassa auto-Euroopan sivuilta, mikä on se tehokkain auto, ja paljon siinä on hevosvoimia. on se shorttaamassa vai shorttaamassa? Shorttaamassa. no okay, niin. <laughs> Ei käydä shorttaamassa, <laughs> vai Eli laittakaa sinne hakutyöalkaluun ja ettikää tehokkain auto. Tuli aika mielenkiintoisin vastaan. Tosi värikkäitä, Hienoja urheiluautoja. Joten kannattaa käydä tsekkaamassa autoeurooppa.com. Linkki löytyy kuvauksesta. Mutta nyt luovatko osingot lisäarvoa? Heikki, mm. nyt sun pitäisi puolustaa vähän tätä teesiä, että osingot luovat lisäarvoa. Mm. No vaikea on suorilta käsin sanoa, että kyllä ne luo. Ää, kyllä tästä pitää rehellinen olla, vaikka puoli on jo valittu, niin, meidän niin, hävittyä. Niin. He, helppo, helppo tavallaan niin kuin panos on jo hoidettu, <laughs> se talassi korotteli ympärille, niin se oli tosiaan. Joo, niin, joo, se kyllä se oli tämä, straight tää on, tää on, on törkeä vaikea. Äm, niin kuin li, lisäarvoa ei tietenkään, koska siis käytännössähän firma on, pelaa mun enkä pelaa. firma voi ladata täyteen rahaa, ja sitten sen voi ottaa sieltä ulos osinkona. Se on, se on tavallaan niinku mahdollista noin niinku yli yksinkertaistettuna. Mm. Niin eihän siinä niinku luoda mitään lisäarvoa. Vaan kyse on siitä, että mi mihin muuhun se osingonjako vaikuttaa. Ja tämä oikeastaan palaa siihen aiempaan pointtiin, että se on vähän niin kuin kulttuurillinen. Eli yleensä kaikki parhaat keksinnöt mm. ja tehokkuus ja kaikki syntyy kuin niinku niukkuudessa. Että jos on niin kuin vähän jotain ja on vähän semmoinen olo, että okei, no ihan kaikkea ei voida tehdä. Meidän täytyy priorisoida, meidän täytyy valita. Uh, niin se, että osingoilla otetaan sieltä niin kuin johdohyppysistä niin kuin liikasivuun, uh, että ei tule mitään niin hölmöjä ajatuksia, niin sillä voi olla niin kuin oma etunsa sitten, että, että tota, uh, autetaan uh, niin kuin sitä yritystä itseään keskittymään ihan perusasioihin mm. ja sitten rauhassa löytämään ehkä jotain lisää siihen niin kuin ydinosaamisen ympärille. Mutta tämmöiseen niin kuin rönsyilyyn se on hyvä vastalääke. Että et jos se nyt alkaa tuottaa hirveätä kassavirtaa vaikka joku yritys, niin, niin otetaan sieltä ylimääräiset veke pois kuleksimasta ja, ja, tota, ja, ja, ja ää, annetaan se yritykseen sitten niin kuin, ää, keskittyä siihen olennaiseen. Nyt tolla, niin tuolla niin kulttuuri, että tuo ei ole suoranaisesti lisäarvoa, mutta ei voi myöskään sanoa, etteikö tuolla olisi vaikutusta siihen, miten yritys käyttäytyy mm. ja kaikki työntekijät käyttäytyy. Niin. El, eli et, ettei lähdetä hakemaan niinku kasvua hinnalla millä hyvänsä. Mm. Eli Just se näin. pointti, että et sä saisit jaettua osinkoja, niin sit sä et pääse ainakaan tuhoamaan omista arvoa niinku huonoilla investoinneilla. Vaan... Kyllä, se, se on vähän niin kuin siis fiksu yhtiöhän on laittanut riman jollekin tasolle, joka on joko julkisesti tai sisäisesti niin kuin perusteltu ja, ja, tiedossa, ja se, se asettaa sen niin kuin riman just sille, että minkä alle ei enää tehdä, niin kuin minkä kannattavuusrajan alle ei tehdä vaikka investointeja, koska se nimenomaan tuhoaa sitä arvoa. Niin silloinhan on hyvä, että on joku tämmöinen niin ylivuoto allas, että jos se niin kuin lavuaari on täynnä vettä, niin sitä vesi menee niin kuin yli, niin, niin sitten sulla on se pieni reikä siellä lavuaarin siellä takaseinustalla, mihin se menee se ylimääräinen vesi, niin samaan tapaan, että jos niin kuin, jos ei vaan löydy tuottavia kohteita, mihin laittaa rahaa, niin sulla on ylivuotoventtiili, mikä on osingot, mm. Ää, mutta, mutta niin kuin sitten taas, jos on valtavasti valtavan paljon hyviä sijoituskohteita, niin sittenhän se on hirveän sääli, jos silti maksettaisiin osinko, koska mm. sitten se ylivuotoventtiili niin toimii vähän niin kuin väärässä yhteydessä. Mutta mut se, niin se on vähän semmoinen niin poke yökerhossa, että et jos on niin kuin liian huono kondi, niin sä et vaan mene sisään, niin osinko on siinä mielessä, että jos hankkeet on huonoja, niin ne ei, pääse niin kuin, ne ei vaan pääse eteenpäin. Niin osinko, osinko lupaus pitää ikään kuin siitä niin kuin huolen? Kyllä. No ihan hy hy hyviä perusteluja. Mä hyppään nyt tietysti puolustamaan omaa agendaa tässä, eli osingot ei missään tapauksessa luo lisäarvoa. No heitän vasta-argumentit tuohon sun niinku ylivuototilanteeseen tuossa myöhemmin, mutta ehkä se, että mikä se pohjimainen syy sillä, että osingot ei, ei luo lisäarvoa, on se, että se on ju ju just tämä tilisiirto, mistä puhuttiin. Niin. Otetaan esimerkki. Mä omistan, Heikki, sun yhtiön osakkeita, joka myy nyt tähtäimessä osakkeet kirjoja. Mm. Ja tämä on mennyt niin monta kertaa nyt epäonnistunut, tämä mun esimerkki, tai joku neljäs että nyt mä koitan saada sen. Ja sun yhtiön arvo on nyt sanotaan, se on 100 000 euroa, joku pyöreä lukuja. Sä maksat osinkoja nyt omistajille. 10 000 euroa edestä, mm. ja mä oon yksi niistä, ja markkinahinta, joka oli 100 000 euroa, niin kun nämä osingot jaetaan, niin jos, jos sulla on ollut sitä omaa pääomaa myös 100 000 euroa, eli sä oot mennyt Price to Book ykkösellä, kymppitonni on jaettu, niin se tarkoittaa, että myös tämä markkinahinta tippuu 90 000 euroa, mm. mikäli me oletetaan, että Price to Book ykkönen säilyy. Eli mm. mitään niin arvostuskertoimissa ei muutu. Juh. Niin se tarkoittaa, että mulle tulee osingot, Ö, tai omistajille tulee osingot yhteensä 10 000 euroa, kurssi tippuu 10 000 euroa, mutta se, että miksi tässä nyt tuhoutuu ihan hirveästi omistajarvoa, on se, että mm. no ensinnäkin, siitä menee verot. Mä maksan osingoista, se vajaa 30 pinnaa veroja, mm. ja sit mä sijoitan ne johonkin uudestaan, toivon mukaan. Mm. Eli, eli sit kun mä sijoitan ne uudestaan ja saan sille taas sen keskiarvotuoton, niin sit mä oon niinku ikään kuin siinä norma normaalissa korko korolle tahdissa, mutta että vero on vedetty sieltä välistä, joka pikkasen hidastaa mua, mun sijoittajataipaleella, eli omista arvoa on tuhoutunut. Mm. Mutta sitten tässä on toinen juttu, nyt kun mä otan ne osingot itselleni ja menen kauppaan ja kulutan niitä, ja sitten ensi vuonna tulee uudesta osi osinkoja, mä kulutan, ja mä oon vaikka joka vuosi sanota, että keskimäärin osinko tuotto on ollut 10 prosenttia, ja mä Mä menen tyhmää ajattelen, että hei, 10 prosenttia vuotusta tuottoa, että korko korolle, tämähän kasvaa tosi kivasti, mutta mä oon joka kerta kuluttanut ne osingot aina. Niin siinä kohtaa tuleekin myös sit toinen stoppi, korko ilmiö. Se mm. ei toimi enää. Mm. Mä en oo sijoittanut niitä osinkoja uudelleen, eli mä saan aina sen 10 prosentin tuoton, mutta siihen mun vanhaan niin sijoitettuun niin. pääomaan suhteutettuna. Mm. Ja tuossa on niin kuin ne pointit, että minkä takia osingot nimenomaan tuhoaa omista arvoa. Puuttuu se korko korolle, ellei sä uudelleen sijoita, ja sit siitä otetaan verot välissä, välistä, ja kun se ei tuu niin kuin ikään kuin lisänä sun tuottojen mm. päälle, mm. vaan se on aina pois kurssikehityksestä. Mm. Ja nyt just niin kuin sanoin, että arvostukset, jos, jos ja kun arvostukset pysyy samassa, eli tässä mm. yhden pricetube Bookissa, kun moni varmaan ihmettelee, että eihän se aina tipu se mm. osinkon verran se kurssi. Niin se on totta, mutta silloin arvostuskertoimet on mm. muuttunut. Kyllä, kyllä, Jotain on muuttunut, eli se tarkoittaa, että jossain muualla on samanaikaisesti niin. tapahtunut toisin sanoen jotain. Eli se niin. ei liity osinkoon, mutta silloin kun, mikä tämä hieno sana on, mitä tota, kauppatieteissäkin käytetään ja tuolla tota, yliopistomaailmassa tämä, kun kaikki muut tavallaan jäädytetään ja paribus. Ceteris Seterisparibus. paribus, kyllä. Seterisparibus, jos vain osinko jaetaan, niin se osakekurssi tippuu täsmälleen osinkon verran mm. Ja tämä on se ongelma. Eli se on aina pois kurssista niin. ja aina maksat verot. Kaksi pointtia. Äh, nykyään... Tota, luen kiitossain argumenttiportfolioon tämän osakesäästötilin, eli, eli tota, siellä kun osingot tulee, niin niistä ei tarvitse maksaa veroa, eli käytännössä tuo argumentti no, hyvä ei comeback. toimi siinä. Ää, eli se mahdollistaa sen, että voi korkoa korolle ilmiön itse asiassa laittaa käytäntöön. Ää, ja toinen pointti, vaikka olisikin arvoisuustili, eli tämä perinteinen ää, Niinku tili, jossa sitten maksaa nämä osinkoista verot normaalisti, niin sä oot kuitenkin niinku saanut sen, tili, niinku sen rahan sieltä firmasta niinku käytettäväksi. Ja sä käytit esimerkkiä, että sä voit sijoittaa sen sitten jonnekin toisaalle. Mm. Jos sä tekisit saman operaation ää, myymällä osaketta ja sijoittamalla sen muuhun firmaan, niin ihan yhtä lailla siitäkin mm. pitäisi maksaa verot. Ja itse asiassa osingossahan verovapaa osuus on 25 prosenttia, eli mm. veroahan maksetaan vain 75 prosentista. Eli jos sä haluaisit kaksi identistä keissiä, äh, sä haluat yhdestä osakkeesta siirtää rahaa toiseen osakkeeseen, ja sulla on kaksi eri tietä, myymällä sitä osaketta tai saamalla osingon, niin itse asiassa se osinko on jopa parempi väylä, koska siinä on vähän sitä verovapaata osuutta, <hysy> mutta se edellyttää sitä, että sä haluat siirtää rahaa yhdestä paikasta toisaalle. Kyllä. Eli, eli nämä kaksi kulmaa vähän niin kuin tuo pikku lisämaustetta tuohon. No puolella. ihan hyvä comeback, Heikki. Mutta no <laughs> ei, <laughs> ei riittävästi. <laughs> no, ei mun mielestä. <laughs> <laughs> Naurattaa päivän pitkä ja mä meinaan unohtaa mun seuraavan pointin, mutta täällä se on. Joo. Se lähtee täällä se on. Täältä pesee. No niin, anna, täällä, tulla. Täällä täällä anna, tulla, tulla, anna tulla. Eli ylipäätänsä se tilanne, että joo okei, okay. Sä mainitsit yhden tärkein jutun. Silloin kun sä my, haluat sen tuoton nyt konkreettisesti itsellesi kulutukseen mm. ja sä myyt sen palasen siitä yhtiöstä, niin silloinkin maksetaan vero samalla tavalla kuin osingoissa. Niin yksi ainoa tilanne, missä osingot on järkevä on just tämä, että sä oot niinku, vähän niin kuin jo eläköitynyt tai kohti eläkettä ja niinku, mm. Äh, vanhempi kuulija, jota meillä on, on myös paljon linjoilla, joille osinko on huomattavasti parempi juttu kuin mm. sitten esimerkiksi mun ikäiselle kaverille. Niin siinä on erittäin hyvä pointti toi, mitä sanoit. Mutta sitten mun kaveri, niin onko ylipäätänsä sitten järkevää olla se mentaliteetti, että sä myisit osaketta saadaksesi sitä kassavirtaa – tai että sä sijoittaisit sellaisiin yhtiöihin, jotka maksimoisi sun sen osinkotulon. Mm. Osakesäästötili on ihan hyvä juttu, vaikka siinäkin on sitten puutteita, että hankintamenoa olettamaa ei ole, ja siinä oli vielä joku pikkasen tiukempi tota, no verho, eikä sitten, no ainakin niin rahastoihin, rahastoihin ei voi sijoittaa niin... tietysti, mutta, mutta se ehkä se niin kun lähtökohtainen idea, että miksi sulla on se tarve, myydä omistuksia tai vastaanottaa osinkoja, tai sitten, että miksi sä sijoitat sellaisen yhtiön, joka on ikään kuin pakotettu maksamaan osinkoja, eikä löydä investointikohteita. Mutta mm. sä et hikki maininnut yhtä asiaa silti. No. Käsittämätön jätkä. Mä tiedän, että sä tiedät jatka. Joo, Mä joo. tiedän, että sä tiedät mutta sä et silti maininnut. Se on omien osakkeiden ostot, joka sitten niin. taas tarkoittaa sitä, että sun ei tarvitse jakaa niitä saakelin osinkoja, eikä sun tarvitse myydä omistuksia, vaan sun osakeyhtiö on niinkin fiksu, että se ostaa niitä omia osakkeitaan tilaisuuden. Mutta mä olin niinku osinkojen puolella, enhän mä voi tuollaista niinku noituutta suositella. Et, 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 et voikaan, sä, sä olit kierroja, sä et niinku tuonut esille. No joo, okei, okay, mutta mä toin sen esille, koska mä oon osinkoja vastaan. Eli on ja. paljon järkevämpää tällaisessa tilanteessa ostaa omia osakkeita pörssistä, koska sehän tarkoittaa sitä, että... Riippuu hinnasta. Ja riippuu totta kai, mutta jos mietitään, että mä omistan nyt edelleen Heikki Keskiväli Oyn osakkeita, ja sul menee niin helkkari hyvin, että se on ylipäätänsä järkevä sijoituskohde, niin. mä toivon, että se on, koska mä hyvän aika omistan sun mm. yhtiötä. Niin sit jos sulla on ylimääräistä rahaa, mitä sä voisit jakaa omistajille, eli meille, niin, niin miksi sä et sijoittaisi siihen sun omaa bisnekseen? Niin. Sittenhän myös Heikki keskivälli Oy sitten saisi parempi tuottoja, no otetaan, jos on kerta niin hyvä bisnes. No otetaan jälleen kerran esimerkki siitä, että, että, että tota, jos se osinko on niin kuin se ihan viimeinen vaihtoehto, niin sehän tarkoittaa sitä, että on. <laughs> vihoviimeinen, <laughs> niin, niin, niin tota, ajatellaan, että okei, firma menee niin hyvin, että okei, ne käyttää vaikka 20 prosenttia, että sen alle ei investoida mitään. Että 20 prosenttia, jos ei löydy investoitavaa, niin sitten maksetaan osinkoina pihalle. Mm. No mutta, jos se tosiaan se yrityksen Osaketta ostamalla, sä voit saada vaikka 30 prosentin voittoa ja mä, tuottoa tulostuottoa. Ja mä, mä en siis viittaa siihen, että se osake nousee niin paljon, vaan mm. että ne tulevaisuuden kassavirrat siitä yhtiöstä tarkoittaa 30 prosentin vuosituottoa mm. keskimäärin. Niin silloinhan omia osakkeita ostamalla, sä pystyt kasvattamaan osinkoa. Eli ne on itse asiassa kaverukset tuollaisessa tilanteessa. Eli silloin Tulostuotto on hirveän korkealla silloin, kun osakkeen kurssi on suhteessa alhaalla. Eli jos sä saat riittävän halvalla edullisesti, hyvällä arvostuskertoimella mm. ne osakkeet ostettua, niin se ei suinkaan poissulje sitä, etteikö osinko olisi siinä, niin kun, koska silloin samalla rahalla sä voit mm. maksaa korkeampaa osinkoa. Eli toi fiksusti tehtynä, niin ei ne suinkaan poissulje toisiaan, Ä, mutta noi koetaan aika usein niin mm. poissulkeviksi. Mutta sitten taas, jos se tulevaisuuden kassavirrat kyseisestä yhtiöstä laskee nyt tämän täysin mielivaltaisen 20 prosentin rajan alle, niin sittenhän jälleen kerran se osinko toimii niinku kilpailevana ravihevosena sille toiselle vaihtoehdolle. Ja sitten se sanoo, että nyt ei muuten osteta omia osakkeita, nyt maksetaan osingot pihalle, koska mm. se meni sen niinku ylivuoto-rajan tavallaan niinku ali. Eli, eli se on niinku hyvä semmoinen viimeinen stopperi siellä, ää, kun mikään, mitään muuta ei keksitä. Niin se, on niinku, se on hyvä olla niinku, tiedostaa myös ne omat rajat. Joo, kyllä. Äh, mutta silti mä suosittelisin kaikki yhteen ostamaan koko rahalla omia osakkeita, eikä Aika villi. Hyppä, hyppä, aika villi. <laughs> Kuunteleekohan mua noi, tota Helsingin pörssin suur, suurimpia yhteyden toimarit nyt sille, että et nyt sit ostetaan. Joo, jo. se on, ne on odottanut tätä lupaa. Niin, mä, Tänne. kyllä, mä, kyllä, <laughs> tota, mä veikkaan, että olisi aika paljon tulisi niin aika paljon tulisi niin närää ja negatiivista palautetta yhtiölle, jos Suomessa kehtaa lopettaa osinkoja maksun. Siitä mä oon kyllä tota, täysin samaa mieltä, että varmaan niinku sellainen jonkinlainen maineha, että siitä väkisin tulee, koska suomalaiset rakastaa osinkoja Liin. jostain kumman syystä. No siis tuossa ihan vielä viimeisenä heittona ennen kuin, ennen kuin vedetään homma yhteen, niin, niin siis se, että omien osakkeiden ostossa harvoin on, vaikka se nyt ei ollut aiheena tässä, mutta mm. jos lähtee maksaa osinkoa, niin siinä on yleensä vähän se, että sitten odotetaan sitä osinkoa tai mielellään ehkä enemmänkin tulevina vuosina. Et siinä on aika sellainen kova lupaus mm. niin kuin myöskin tulevasta, kun taas mitä omien osakkeiden ostoa tulee, niin siellä vastaavaa lupausta ei siihen ei suhtauduta samalla tavalla, vaan voi olla, että no yhtenä vuotena on tosi aggressiivinen ja kolmantena vuotena ei osta mitään ja kymmenentenä vuotena taas tosi paljon. Et niin kuin voi käyttäytyä vähän niin kuin mielivaltaisemmin siellä ja se on ok, mutta jos osinkonkaan tekee tismalleen samaa, niin ns. -osinko sijoittajat heti astuu niin askeleen taaksepäin ja on silleen, että ei kiitos, vaihdan firmaa. Kyllä. Okei, okay, tuosta mitä äsken sanoit, niin siitä lupauksista puheen ollen, niin yhtiöiden osingon jako, siihen liittyy aika paljon tavoitteita, lupauksia, ne kerrotaan jossain tota, tulosjulkkareiden yhteyksissä, että hei, että seuraavan viiden vuoden aikana tavoitteemme on jakaa Yli 80 prosenttia tuloksestamme mm. osinkoina, niin mun mielestä tämä on ihan perseestä. Tämä on todella väärä tapa lähestyä tätä. Mm. Siinä ensinnäkin rajataan se oma mahdollisuus. Tähän sama kuin verkkokauppa on pelannut itsensä pussiin sanomalla, että todennäköisesti aina halvin, niin nyt se hinnoittelu täytyy olla sillä, että yli 50 prosenttia tuotteesta on halvempi kuin kilpailijalla. Mm. Eli tässä saat silleen, että hetkinen. Sama, samaan kategoriaan menee myös maksamme aina kasvavaa osa osin mm. tyyppiset lupaukset silleen, että nyt sulla, hei, meillä on, meillä on muuten itse asiassa tuossa aika mielenkiintoinen niin kuin sijoitusmahdollisuus, että me, me ennustetaan näillä meidän laskelmilla, että se on sellainen ä, 30 prosentin tuotto, mikä tässä niin. tulee, tulee. Meillä on, meillä on tuossa vielä tuloksesta jää just sopivasti parikymmentä pinnaa tähän investointiin, että se on aika hyvä, sitten pöp, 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 et muuten tee, niin. et muuten tee, noin kuuluu omistajille, sitten sä että mitä hittoa, no omistaja haluaa sijoittaa tämän eteenpäin äh, mm. kahdeksan prosentin tuotolla niin. johonkin muuhun yhtiöön, sitten sä että hetkinen, että meillä on tuossa pikkasen parempi investointi, mm. ei, me ollaan vähän tässä menty vilauttaa, että kyllä sitä osinko alkaa Okay. <laughs> Kyllä sitä osinkoa tulee. Niin. Ni, niin tavallaan se on niin kuin täydellistä niin kuin osakkeen omistajien niin kuin arvon tuhoamista, että sä yhtiönä jaat aina pakotetusti sen tietyn määrän sun tuloksesta osinkoina, koska sä oot luvannut sen. Mm. Ja sit, sit sä niin kuin ikään kuin petät omistajien lupauksen, kun sä et jaakaan, kun sä keksisit jonkun paremman niin kuin investointikohteen, niin. niin minkä takia, Heikki, tällaisia lupauksia pitää käydä antamassa? <coughs> no ei, ehkä mun ainoa niin comeback tuohon on se, että, että, ja tämän jälkeen on kyllä takki tyhjän tältä puolelta argumentaatio, että, että niin kuin, kyllä niin kuin yritykset myös enemmän tai vähemmän omalla viestinnällään valitsee ne omat osakkeenomistajansa. omistajansa. Että kyllä mm. niin yritykset saa sellaiset omistajat, kun ne ansaitsee. <laughs> et, et niin kuin Berkshire Hathaway-riveissä niin ei ole niin kuin osinkosijoittajia, koska ei ne halua niitä. Et, et ne, ne. ne viestii siten, että ne ei tule myöskään omistamaan sitä. Ja sitten taas vastaavasti nämä niin kuin osinkoa tietyn prosentin aina jakavat yhtiöt tuloksestaan niin ne saa sitten sellaiset osakkeenomistajat, ketkä diggaa siitä, mm. ja niille ei ole sama antipatiaa sitä kohtaan niin kuin sulla. Että sen takia sä et ehkä omista sellaista firmaa ja joku toinen sitä omistaa. siinä myöskin sit määritellään, että minkälainen omistajakunta halutaan. Ja sitten niillä on tietyt hyvät ja huonot puolet kaikilla, mutta, mutta siinä vähän tehdään jo valintoja sen suhteen, että minkälaisia yhtiökokouksia sulla on ja mitä asioita saa ja ei saa sanoa sitten jatkossa. Et, et siinä vähän valitaan sitä, että mikä se yleisö on. Mm. Et se on valinta valintakysymys. Tämän jälkeen kaikki menee katsoa joku vaikka Inderes joku työkalu käy sorttaa sieltä suuri osin, että ne että neillä on tosi outoja omistajia Nä, <laughs> yhtiö muutenkin, että pelkkiä osinkosijoittajia, <laughs> mutta mut kyllä, mitäs me vedetään yhteen? Ei tässä nyt varmaan voittaja ollut, että kyllä nyt osinkot on toisaalta järkeviä, toisaalta ei. Ja no, mä jotenkin aistin myös, että säkin oot Oot lo loppupeleissä sut, sut pakotettiin nimenomaan tähän niin puolustaa No kun vedon, niin vedon. No joo, ei siis. Se on mun mielestä ihan hyvä ajatusharjoitus oikeastaan missä tahansa vahvassa mielipiteessä, niin kuin itselläkin on vaikka osinkoja kohtaan. Ää, niin ää, niin kuin väkisin pakottaa itsestään sitten ne vastakkaiset argumentit myös ää, pihalle. Niin kyllä se vähän avartaa, ja se on hyvä miettiä läpi, mutta en mä nyt voi sanoa, että mä oon tässä näin niin kuin kää, kääntynyt tụta, vankaksi osinko haukaksi. mutta, mutta niinku, kyllä nämä kaikki asiat, joita tässä läpi käytiin, niin on hyvä niinku, tiedostaa. Mutta kannattaa se valinta tehdä, että, että, että tota, plussa ja miinuksia kyllä mm. löytyy. Mutta se oli aika hyvä kyllä puolustaa osinkoja, että ehkä, ehkä siellä jotain on jäänyt niin Mietin, no, tää. ehkä susta tulee vielä osinko sieltä viimeistään sitten lähempänä eläkettä. Eikö se olit jo lähellä eläkettä? <tuhun> ja <tuhun> Puukko. <tukapuukko. tuhun> <tuhun> Okei, <Okay. tuhun> no. hei. Tähän hyvä lopettaa. Kyllä, hei, huomasimme, että vain... Uh, 60 prosenttia. vain 60 prosenttia keskivälin katsojista tilaa tätä kanavaa, joten me toivottaisiin, että kaikki loputkin tilaistaan kanavan. Me ollaan tosi kiitollisia. Se auttaa meitä tekee parempi jaksoi, että Heikki tulee aina seuraavat kymmenen vuotta tekee kästiet keskiväliin Kevinin Kevininkaa ketään ei kyllästytä. Me halutaan tehdä näitä aina, eikö niin Heikki? Todellakin. Joten... Sinne vaan subscribe. <laughs> Mutta me lopetetaan tämä heti, jos ette seuraa. Välittömästi. Kyllä. Mutta maksaako se jotain? Subscribeaaminen. Ei. Tilaaminen. No niin, nappi vaan pohja. Täysi ilmasta. Juu. Hei. John, kiitos Heikki. Kiitos. jaksosta. Hyvä battle oli ja kiitos kaikki kuuntelijat. Muistakaa tilata kanava. Se on täällä kertaa. Moris. Moro. Kästi keski.